Viidentenä sarjataulukossa oleva Jypisän noin neljäntenä majailevaa pelikansia. Lahtelaiset ovat kiinni pudotuspelien kotiedossa 6 pisteen turvin. Jyväskyläläiset ovat pelanneet tosin yhden ottelun vähemmän. Avoisero Hippoksella on tänään maaliton. Pelikans nappaa päällikön roolin kaukalossa toisessa erässä ja rikkoo myös kuparisen. Karo huditsaa uusia. Koivunen katkaisee 12 ottelun mittaisen kuivan kautensa, kun 25 minuuttia on pelattu. Bussinokat saavat päätöserään lentävän lähdön päästessään aloittamaan 20 ylivoimalla. Jesse Saarinen toimittaa kiekko viivaan ja Henri Laurila tykittää jo kauden 10. täysosumansa. Pelikans palaa tänään voittojen tielle. Komean 3-0 vierasvoito varmistaa tyhjään maaliin Jesse Saarinen. Antti Niemelen nollapeli on kauden.